make the money. No niin, tervetuloa uuden videon pari. Tällä hetkellä mä kuvaan mun puhelimella, ja joten mä päätin tehdä tämmöisen videon, missä mä kerron vähän, että mikä on homman nimenä ja sillä, että multa ei ole tullut pitkään aikaa videoa. Ja tänä syynä on ollut se, että mulla ei ole motivaatio mineen CS:ään tai yhtään mihkään, mutta nyt mä sain idean, että mitä jos minä tekisin peli kanavan, eli tää Willy Boy Vlog, ja olisiko se sitten Willy Boy Pelaa niminen kanava tai jonkinlainen vastaava, mutta tykätkää videos, jos semmonen olisi ihan jees. Tämä voisi kertoa vähän, että mitä kaikkea mä oon touhunut ja näin, että no alka jäi siksi. Otin eropaperit koulusta. Mä asun omillani, olen 19-vuotias, täytän lokakuuta 20, ja tänä. Sitten. Niin, tuon kahvinkeitin videon odottelee motivaatio pitäisi tehdä. Siitä se kakkososa ei oo ehtinyt saa tekaan. Ja se on ollut motivaatiopuutos niin tässä mine-videossakin. Ja tänne. Laittakaa kommentteihin, että mitä kaikkea te olette tehnyt. Olisi mennä ihan kiva kuulla ja näin, että silleen. Mutta koitetaan nyt saada 5 minuutin video, niin olisi ihan jees. Nyt mulla on 183 tilaajaa. Ja näitä videoita on ihan vitusti. Tämä mulle tuli mieleen, että mä voisin alkaa tekemään lanoja pelivideota PS3:lla, kun mä saan Facecamin ostettua tässä lähiaikoina ja näin, että sillä, että olisiko mitään muuta videoa, mitä voisi tehdä. Puhelimella esim. Pelivideo tai jotain, en oo oikein jaksanut ajaa tälleen näin, mut joo, se oli
Willy Boy Vlog ja tykkää videos. Tai jos haluttia silleen. Ja tilaa kanava. Jos et halua kivessyöpää ensi yönä sun päähän. Mut joo. No, tää video oli tässä, joten nähdään ensi kerralla ja se on sitten moi moi. Make the